Tervetuloa Kärpät IFK-lehdistötilaisuuteen. Kolmas semifinaali on päättynyt kotijoukkueen 3-0 jo voittoon. IFK-päävalmentaja Jarno Pikkarainen, kommentitila ottelusta. No joo, kolmas peli 4 päivää ja ihan samasta jatkoa. Molemmilla hyvä energiataso. Kärpät tuli vahvasti tuohon alkuun, mutta me pystyttiin tyrsyttämään kuitenkin se alkurynnistys ja sitten tuli tasainen kiekkopeli. Ja tosi tyytyväinen siihen, miten puolustettiin se taistelu, se tiiveys. Hyökkäyspelaaminen vähän meiltä jäi vajaaksi, että nyt vastustaja veskari pääsee pikkusen liian helpolla. Meillä on vähän niin kuin ajatusmaailmassa vissiinkin, että pitäisi se kiekko kulettaa sinne maaliin, kun sitä voi välillä vähän ampuakin ja tuottaa niitä tilanteita, vaikka ne ei aina olisi ihan laadukkaalta paikalta, mutta ne jatkotilanteet on usein sitten vaarallisia, että siinä meidän pitää pystyä petraamaan, mutta ei siinä mitään. Kärpät maalin parempia ja onnittelut heille. Kiitos. Ja Kärppien päävalmentaja Mikko Manner, kommentit ilanottelusta. No kyllä Jarno hienosti sen kiteytti, että me saatiin hyvä alku, mutta sen jälkeen IFK ekan erän lopusta ja toisen erän niin oli vahvempi ja meillä mennäisi kärsivällisyys pettää. He sai siinä muutama erittäin hyvä vastaisku ja Veini Vehviläinen muutama supertorjunta piti IFK nollilla ja sitten kolmas erä niin marginaali kääntyi meille ja pystyttiin ehkä pelaamaan vähän paremmin kuin siinä toisessa erässä. Tiukkaa taistelua, että niin hyvin on organisoitu vastustaja ja puolustaa tosi hyvin ja sitten on koko ajan on erot on pienet, niin tosiaan kolmas peli ja nyt on vielä yksi tätä alkurypistystä jäljellä ja ei mitään, jatketaan taistelua ja hieno voitto tänään. Kiitos.